Tervehdys. Seuraavaksi on tarkoitus käydä historian kakkoskurssin, kansainvälisten suhteiden kurssin, sellaisia teemoja, jotka vaikuttaa toistuvan enemmän tai vähemmän ylioppilaskirjoituksissa. Tämä ei ole mikään kattava esitys siitä, mitä pitäisi ehdottomasti HI2-kurssilta opetella, eikä kooste mistään keskeisistä asioista, vaan sellainen kooste, jossa nostan esille aihepiirejä, joihin pitäisi erityisesti perehtyä, ja tiettyjä tehtävätyyppejä, jotka liittyy nimenomaan HI2-kurssin tehtävien suorittamiseen. HI2-kurssista, jos yleisellä tasolla jotain sanoo, niin ensimmäinen havainto on, että tämä on ensimmäisen kurssin nähden vaativampien tehtävien kurssi, ja toisaalta sitten se, että näitä laajempia tehtäviä, tai niin kuin ennen oli niin sanottuja jokereita, tulee tämän piiristä enemmän. Ensinnäkin haltuun on ehdottomasti otettava 1800-luvun osalta eurooppalainen maailmanvalta, sen nousu. Tämähän nivoutuu niin maailmankulttuurien kurssiin kuin HI1-kurssin materiaaleihin, kuin myöskin sitten kulttuurihistorian materiaaleihin. Tämä HI2-KV-suhteiden kurssi, tämä on itse asiassa sellainen, jossa korostuu usein aika hyvin se, että kuinka laajasti on muut omaksuttu. Eli tehtävät periaatteessa voi olla hyvin selkeä rajaisia, että niihin voi vastata ihan sujuvasti pelkästään tämän kansainvälisten suhteiden kurssin materiaalien pohjalta, mutta todellisuudessa homma helpottuu valtavasti, vastaukset paranee merkittävästi, jos hallussa on hyvin se HI1-kurssi sekä sitten kulttuurihistorian kurssi. Eli eurooppalainen maailmanvalta, imperialistinen kautta kolonialistinen järjestelmä, miten se syntyy, miksi se syntyy, mitkä tekijät ruokkii tätä siirtomaa kilpailua, mitä siihen liittyy, miten sitä oikeutetaan, ja myöskin sitten sellainen kattava näkemys siitä, että millä tavalla se näkyy myöhempinä aikoina, kuinka siirtomaajärjestelmä lähtee purkautumaan, ja millä tavalla se näkyy tänä päivänä. Toistuva tehtävätyyppi, mikä kytkeytyy osaltaan tähän KV-suhteiden kurssiin, mutta myöskin maailmankulttuurien kurssiin, on se, että nostetaan kysymyksen asettelussa joku alue, maan osa, johon liittyy eurooppalaista kolonialismia kautta imperialismia, tai kokeessa valita jonkun alueen, mitä käsittelee. Eli yleisen hallinnan osalta ohella ehdottomasti myöskin sellainen, missä voi koittaa onnenkantamoista, jos suoraan sanotaan, niin on perehtyä jonkun alueen historiaan nimenomaan kolonialismi-imperialismin kontekstissa vähän tarkemmin. Ja jos tulee tällainen tehtävä, missä pääsee valittamaan, niin silloin siinä on hyvä mahdollisuus menestyä. Mutta siirtomaajärjestelmän synnystä, miksi, kuinka se tapahtui, miten sitä oikeutettiin, siirtomaakilpailu, vaikutukset nykyaikaan, kattaen sitten järjestelmän purkautumisen. Maailmansodat, kansainvälisten suhteiden kurssi yksi perusteema. Jos ajattelee sitä muutaman kysymyksen kautta, koska voisi sanoa, että hyvin harvoin siellä tulee sellaisia kysymyksiä, mitkä liittyy itse sotatoimiin. Toisinaan joo, mutta yleisesti itse niitä sotatoimia ei kauheasti käsitellä. Mutta se, mikä ylioppilaskokeessa tulee maailmansotien osalta enemmän tai vähemmän ja toistuvasti, on se, että minkälainen poliittinen kehitys johtaa näihin sotiin. Ensimmäisen maailmansodan taustalla, toisen maailmansodan taustalla, sotien seuraukset, millä tavalla ne muuttaa Eurooppaa ja maailmaa, mikä sen jälkeen on tämä syntynyt kansainvälinen järjestelmä, sen ongelmat, kansainliitto, yhdistyneet kansakunnat. Toisaalta sitten näkemys siitä, että itse asiassa ensimmäinen maailmansota on sota, joka pohjustaa toista maailmansotaa, näiden näkeminen siinä samalla jatkumolla, ja sitten totalitarismin nousu sotien välisenä aikana. Millä tavalla se näkyy? Nämähän myöskin limittyy taas muiden kurssien sisältöihin. Kulttuurihistoria, ATT-historia sieltä ja niin edelleen. Yhdysvaltain rooli molemmissa on sellainen,
mikä on syytä muistaa. Siirrytään kylmään sotaan. Siitä tehtäviä, mitkä tulee, tyypillisesti liittyy suurvaltakilpailuun, sen eri ilmenemismuotoihin, toisinaan tietyillä maantieteellisesti rajatuilla alueilla, kylmän sodan kriisit, eli sieltä Berliinin kriisistä Kuuban ohjuskriisiin, sosialistisen järjestelmän sisäisiin kriiseihin, kylmän sodan aikaiset sodat. Niiden osalta sen lisäksi, että tietää, mistä niissä on kyse, niin sellainen, mikä erottaa hyvät vastaukset kiitettävistä, niin kiitettävissä sitten pystytään nostamaan se yksittäinen kylmän sodan kriisi hyvin siihen kylmän sodan kontekstiin. Itä-Euroopan neuvoston miehitys, kylmän sodan epävakauttavat vaikutukset. Eli käytännössä kylmä sotahan johti sellaisilla alueilla, joissa suurvallat kamppaili vaikutusvallasta, niin sehän lietsoi osaltansa sotia ja epävakautta, vallankumouksia, vallankaappauksia, sotia, sisällissotia, joissa osapuolet tukee itselleen sopivia tahoja ja niin edelleen. Tietysti kylmän sodan peruskäsitteet, dominoteoria nyt tuohon on nostanut esille, mutta kauhun tasapaino ja niin edelleen. Nämä kylmän sodan aika, jos historiaa ajattelee, niin siellä nimenomaan on paljon niitä käsitteitä, mitkä pitää ymmärtää. Käsitteiden hallinta, se on sellainen, mitä toisinaan testataan. Toisaalta sitten kylmän sodan osalta ymmärrettävä myöskin se, että se ei ollut mikään tämmöinen vapaan lännen ja demokraattisen lännen ja totalitaristisen idän konflikti. Ei pelkästään, se oli toki yksi akseli siinä, mutta ymmärrettävä myöskin se, että Yhdysvalloille tämä oli nimenomaan ideologinen kamppailu myöskin, mikä viime kädessä tiivistyi siihen, että onko se potentiaalinen yhteistyötaho kommunistien vastainen vai ei. Jos se oli kyllä näin, niin silloin se oli tiettyjen raja-arvojen piirissä tietysti tuettavissa, eikä silloin ollut sinänsä väliä, jos se nyt ei ollut sitoutunut vapaaseen markkinatalouteen tai demokratiaan. Yhdysvallat tuki itselleen sopivia diktatuureja tai niin kuin Afganistanin sodan yhteydessä niin Neuvostoliittoon, neuvostomiehitystä vastustaneita islamistiryhmiä. Eli tämän ymmärtäminen, että kylmää sotaa ei pidä aivan niin mustavalkoisena nähdä. Toisaalta sitten kylmässä sodassa tietysti sitten tämä, että miksi siinä kävi niin kuin kävi, taustalla tietysti se ensimmäinen kysymys, että miksi kylmä sota alkaa. Miksi se alkaa, miksi se päättyy, mitkä tekijät johtaa edenevässä määrin vääjäämättömästi siihen, että neuvostojärjestelmä romahtaa. Tehtävätyyppi, mikä YO-kokeissa toistuu, on hyvin herkullinen ja tietyltä osin yhtä aikaa helppo, mutta myöskin niin sellainen, mikä erottelee kokeillaan, että osaamisen osalta on nämä kuvamateriaali ja tyypillinen kuvamateriaalityyppi on sellainen, missä näkyy suurvaltojen kilpailu, kamppailu kansainvälisten suhteiden maailmassa. Alkaen sieltä 1800-luvusta imperialismin kolonialismin aikakaudesta 2000-luvulle. Tällaisen kuvamateriaalin tunnistaminen, internet on tässä loistava apu, materiaalia löytyy, kun vaan etsii sarjakuvia, karikatyyrejä, pilakuvia eri ilmiöistä. Tässähän olennaista on se, että kykenee tunnistamaan keskeisiä henkilöhahmoja, niin kuin näkyy tuossa vasemmalla Nikita Rutsev ja JF Kennedy, Adolf Hitler siellä keskellä ja Mussolini, tuntee nämä merkittävät hahmot, merkittävät henkilöt sekä niin kuin tässä oikeanpuolimmaisessa kuvassa, millä tavalla kuvataan eri valtioita. Minkälaisilla hahmoilla, toisinaanhan ne on esimerkiksi myöskin eläinhahmoja tai jotain muuta, millä tavalla näitä kuvataan, jotta pystyy sitten tunnistamaan, mistä on kyse. Kansainvälisten suhteiden tehtävissä myöskin hyvin tyypillinen toistuva tehtävätyyppi, jotta on samasta
ilmiöstä, samasta aikakaudesta, kiistasta, sodasta, vastaavasta kyse, ja tuodaan erilaista dokumenttimateriaalia siihen, mikä siihen liittyy. No ensinnäkin tietysti jokainen muistaa sen, että vertailu, silloin kiinnitetään huomiota sekä niihin eroihin että yhtäläisyyksiin, mutta kun ylipäätään on aineistoa, niin nämä seuraavat täsmentävät kysymykset on muistettava, mutta varsinkin silloin, kun kyse on kansainvälisten suhteiden historiasta tai vaikkapa Suomen kontekstissa samasta, niin silloin ensimmäisenä pitää katsoa se, kuka tässä puhuu, mikä tämä henkilön asema on, josta hän puhuu, kenelle tämä on tarkoitettu, onko se esimerkiksi tosiaan valtion päämies, joka puhuu julkisesti kaikelle, onko se valtion päämies, joka puhuu esimerkiksi hallituksen sisäpiirille, onko siinä Josef Stalin puhumassa kommunistipuolueen sisäpiirille, vai onko se hänen kolumniinsa jossain Pravdassa. Eli kuka puhuu ja kenelle? Onko se julkinen puheenvuoro, joku sisäinen, jopa salainen mietintö, ja milloin? Tässä nyt esimerkin tekstiaineistossa näkyy se, että aikaskaala on kohtuullisen pitkä. Itse asiassa tämä on sellainen tyypillinen YTL:n pikkujippo, että ajoitukset on toisaalta olennaisia, ne vuodet usein sattuu murrosajan tuntumaan, joko ennen tai jälkeen murroksen tai tällaisen murrosvaiheen tienoille, ja toisaalta sitten, jos on tämmöinen tehtävä, jossa on useita eri aineistoja, että se aikaskaala on pidempi. Ja kun sieltä sitten kokeilas pystyy niin kuin ymmärtämään sen, että mitkä on niitä olennaisia asioita siinä, että kuka tässä puhuu, kenelle puhuu tai mikä se konteksti on, sekä huomaamaan, jos siellä ajoituksessa on jotain erityisen huomattavaa, niin nämä on niitä taas, millä saa niitä lisäpisteitä, millä erotetaan hyvät ja kiitettävät vastaukset tai tyydyttävät ja hyvät vastaukset toisistaan. Aina nämä ajoitukset ei ole sellaisia, että siellä nyt mitään kauheata koiraa olisi hauvattuna, mutta ajoitusten kanssa kannattaa olla skarppina. Eli tässä nyt taas tullaan siihen, että vaikka nyt ei välttämättä kannata aivan älyttömästi tuhrata aikaa, jotta opettelee kaikki mahdolliset vuosiluvut ja ajat ulkoa, niin keskeiset murrosajat on tiedettävä, ja toisinaan ne on kohtuullisen lyhyitä, ne siirtymäajat, milloin joku väittämä sisällöllisesti sama väittämä voi näyttäytyä ihan erille. Jos me mennään vaikka ainakin sotien historiaan, niin siellä voi olla joku toteamus esimerkiksi vuodelta 1939, niin kyllähän se nyt jokainen tietää, että jos on siitä kesältä 1939, milloin vielä suursota ei ole alkanut, niin se konteksti on täysin eri kuin vaikkapa loppuvuonna. Tällaisia on varsinkin tässä HI2-kurssissa, mutta myöskin HI3-sessa paljon. Eli kuka puhuu, kenelle ja missä yhteydessä, onko se julkista, ei julkista, jotain siltä väliltä, milloin. Ja siitä päästään liikenteeseen. Tekstidokumentti nyt tässä käsiteltynä, mutta muistakaa, että ylioppilaskokeissahan tekstidokumentin sijaan voi siellä olla videota, radiopuhetta tai vastaavaa. Tähän mennessä sähköisen ylioppilaskokeen tällaiset puhe- ja videomateriaalit, ne olleet hyvin lyhyitä. Tekstiaineistot myöskin verrattain lyhyitä, vähän laajempia laajimmilla kuin mitä tässä nyt näkyy, mutta että ei ole vielä näkynyt sen monimutkaisempia ja hankalammin jäsennettäviä aineistoja. Mutta säännöt pätee ihan samalla tavalla. Ei tämä oikeastaan, mitä nyt tuli todettua, muutu millään tavalla sillä, että siinä lyhyen videopätkän tai radiopätkän sijaan olisi vaikka muutaman minuutin pätkä.